Lämpimästi tervetuloa Autismisäätiön ja Suomi-Areenan päivän keskusteluun. Tänään meillä on teemana piiloesteistä eroon. Osallisuus ja työllisyys kuuluvat kaikille. Tervetuloa mukaan keskusteluun. Esittelen teille kohta meidän arvovaltaiset keskustelijat ja panelistit tänään. Ja tässä päivässä keskustelemme muun muassa siitä, millä tavalla voimme yhdessä muuttaa yhteiskuntaa ja mitkä ovat ne ratkaisut, joilla mahdollistamme kaikille yhdenvertaisen Suomen. Keskustelemme näiden meidän keskustelijoiden ja panelistien kanssa myös kolmesta teemasta tänään, ja ne ovat piiloesteet, ne ovat osallisuus ja työllisyys. Ja tänään katsomme näitä teemoja erityisesti autismin erilaisten tuen tarpeiden näkökulmasta, ja toivomme, että myös te, hyvä yleisö ja keskustelijat siellä ruutujen ääressä, voitte osallistua kaikkien sosiaalisen median kanavien kautta hashtagillä autismisäätiö, hashtagillä Suomi Areena. Tervetuloa mukaan keskusteluun, ja nyt on ilo esitellä meidän keskustelijat, työelämäprofessori Elli Aaltonen Tampereen yliopistosta, tervetuloa. Kiitos. Meillä on täällä myös sosiaalineuvos Markku Niemelä Autismisäätiön hallituksesta. Tervetuloa. Kiitoksia. Sen lisäksi meillä on yhteiskuntasuuden johtaja, filosofian tohtori Vesa Korhonen myös Autismisäätiöstä. Tervetuloa myös sinulle. Kiitos. Ja sitten meiltä löytyy Heta Pukki, joka toimii European Council of Autistic People-järjestön puheenjohtajana. Tervetuloa. Kiitos. Ja tietenkin tätä keskustelua johdattelemme me Timo Heiskalan kanssa, ja Timohan toimii toiminnanjohtajana ja on tuolla Autismisäätiössä, ja itse olen hallituksessa mukana ja Marttaliiton pääsihteeri. Mutta nyt keskustelu alkakoon. Timo, mitä tämän päivän teema, miltä se näyttää tämän sosiaalisen tilanteen ja yhteiskunnallisen sote-muutoksen keskellä? Näyttää varsin mielenkiintoiselta. Tämä on hyvin mielenkiintoinen kysymys. Nyt me ollaan historiallisen sote-uudistuksen äärellä. Ja jonkun verran tulee huolestuneita kaikuja siitä, että pienet toimijat saattaa jäädä ison maakuntauudistuksen jalkoihin. Meillä on valtava määrä osaamista, tietoa kertynyt vuosikymmenten aikana järjestöihin, kolmannen sektorin toimijoihin, yksityisille palveluntuottajille. Se ei saa jäädä tämän uudistuksen jalkoihin. Ja ne ovat itse asiassa aika lailla tämän uudistuksen avaintekijöinä ja tuomassa sellaista osaamista, mitä oikeastaan mistään muualta ei löydy. Joten hyvä muistaa tässä, kun ratkaisuja etsitään yhdessä, että myös nämä otetaan tiukasti ja vakavasti huomioon. Me ollaan autismin äärellä ja meillä on täällä Heta Pukki. Sä oot Heta parikymmentä vuotta puhunut julkisuudessa autismista ja autismikirjosta ja olet itsekin autismikirjoilla. Nyt haluan sinulta kysyä, että mitä autismi sinulle merkitsee, mitä se tarkoittaa? Autismi noin yleensä ottaen on joukko synnynnäisiä ominaisuuksia, jotka värittää monia asioita ihmisessä, niin aistitiedon käsittelyä, asioiden havaitsemista ja hahmottamista, huomion suuntaamista, tunne-elämää. Ja autismi on osa ihmiskunnan luonnollista monimuotoisuutta. On sitä, mistä nykyisin käytetään sanaa neuromoninaisuus tai neurodiversiteetti. Ja tämä ei ole mitenkään ristiriidassa sen kanssa, että autismi on myöskin vammaisuutta monille meistä. Eli autismikirjon ihmisillä on erilaisina yhdistelminä toimintarajoitteita ja toisaalta positiivisia ominaisuuksia. Tämä ei ole jotain pelkästään psyykkistä, tämä ei ole jotain pelkästään jonkunlaisella asennemuutoksella ja poisoppimisella poistettavaa, vaan hyvin konkreettista. Me tiedetään esimerkiksi, että autismikirjon ihmiset kuolee keskimäärin nuorempana kuin muut ihmiset. Se on hyvin todellista. Ja suhteessa yhteiskuntaan tämä on ulkopuolisuutta, väärin ymmärretyksi tulemista. Tämä on sitä, että me useinkin rämmitään läpi tämän yhteiskunnan kaikkein huonoimmin toimivista palveluista. Että kenellekään ei oikein selvää, mihin me kuulutaan, niin kuin mikä meidän virallinen asema on. Ja mulle se on toisaaltaan positiivisia asioita. Se on oman yhteisön löytämistä, yhteenkuuluvuutta ja yhteistä työtä paremman tulevaisuuden eteen. Siinäpä paljon vakavaa asiaa. Varmasti tullaan palaamaan näihin seikkoihin, myös tuossa osallisuusteeman yhteydessä ihan varmasti näihin asioihin. Vesalta voisin kysyä, eli Vesa Korhonen, yhteiskunta sulle johtaa autismisäätiöllä. Sä oot väitellyt autismista, oot filosofian tohtori. Kerrotko vähän tietoa siitä, että mitä se autismi Suomessa esimerkiksi tarkoittaa lukuina ja ilmiönä?
No, luuto on aina vähän hankalia tämä autismikirjon suhteen, eli näitä ilmentyvyyslukuja, niin niissä on hyvin erilaista. Siinä on aika iso variaatio, että mennään alle prosentista jonnekin 5%, mutta ehkä tutkijat on päätynyt siihen, että semmoinen, jos puhutaan 1-2% välisestä ilmaantuvisluvusta, niin on ehkä se niin kuin tällä hetkellä, mihin viitataan. Ja se tarkoittaa sitten Suomessa sitä käytännössä, että se 1,5%, niin se olisi sitten sellainen 80 000 autisminkirjoja henkilöä sitten, mitä Suomessa olisi. Ja tämä on tietysti, se johtuu, minkä takia tätä variaatiota on, niin se johtuu siitä, että toki että se testaaminen on ensinnäkin kliinistä, eli ei ole mitään olemassa mitään geenitestiä, veritestiä, missä pystyttäisiin tavallaan havainnoimaan, että kenellä on. Ja sitten tavallaan tutkimusmetodologiat vähän muuttuu aina niin kuin ajasta toiseen, ja kaikki ihmiset ei hae diagnoosia, kautta saa diagnoosia, niin sitten nämä vaikuttaa tähän ilmaantuvislukuun. Eli todennäköisesti meillä voi olla paljon enemmänkin autismin kirjon ihmisiä kuin nämä tilastot osoittaa. Mikä on arviosi siitä, kuinka paljon heitä voi olla vaikka suomalaisessa yhteiskunnassa? No mä laittaisin kanssa siihen 1-2% väliin, eli silloin meillä on sellainen vaihteluväli, että se ottaa huomioon sen, että juuri, että minkä takia niitä kaikkia ei välttämättä näy tällä hetkellä. Hyvä. Ja onko tämä heitä myös Euroopan tasolla samantyyppinen tämä keskustelu, mitä käytte siellä teidän järjestössä? On. Sen huomaa, että kun me tullaan yhteen eri maista, niin me hyvin nopeasti löydetään yhteiset teemat ja määritelmät. Meillä on todellakin samat ongelmat. Pieniä painotuseroja tietenkin jossain Itä-Euroopassa on vähän eri ongelmat kuin Länsi-Euroopan rikkaissa maissa. Haluatko vielä tarkentaa, minkälaisia ne erityiset ongelmat esimerkiksi muualla Euroopassa ovat? No, sanotaan, että joissain maissa lähdetään siitä, että ihmiselle löydettäisiin asunto. Ja enemmän sitten Länsi-Euroopassa puhutaan siitä niin kuin oikeudesta niihin palveluihin, mitkä on olemassa. Että se tavallaan olemassa olevien palveluihin ja etuuksien kirjo on kovin erilainen ja se värittää sitä osaksi myöskin niin kuin sitten sitä aktivismia. Että mihin painotetaan, onko se enemmän identiteettipolitiikka vai onko se enemmän käytännöllistä, niin kuin paljon painotetaan just esimerkiksi työelämään pääsemistä. Tässä meillä on hyvä aasinsilta työelämään pääsemisestä. Nyt mä haluaisin kysyä teitä kaikilta keskustelijoilta autismisäätiön edustajana, että työelämäprofessori Elli Aaltonen, minkälaisia henkilökohtaisia piiloesteitä olet omassa elämässä tai työelämän aikana kohdannut niin osallisuudelle kuin työllistymiselle? Onko sellaisia ja haluatko jakaa niitä vähän meidän kanssa? No varmasti on. Ehkä suhteessa vähemmän kuin keskimäärin, mutta yksi este on ikä. Se on ollut mulla joskus liian vähän ja joskus on ollut ihmisten mielestä liian paljon. Mä olin 2 päivää yli 25, kun mä menin lastenvalvojaksi, jossa ikäraja oli 25. Ja kuinka sattuikaan, niin ensimmäisen oikeuskäsittelyyn edustamassa lasta. Ja kun vastapuolella ei ollut enää oikein mitään muuta argumenttia, niin hän viittasi tuomarille, että eihän tämä voi olla oikein, että kun toi lastenvalvojakin on niin kovin nuori. Että mä saatoin iällä jopa niin kuin poistaa kaikki lääketieteelliset tutkimukset, jotka selvästi näytti geneettistä tutkimusta myöten, että isähän siinä on. No sitten toinen on taas täältä elämän toisesta päästä. Hain 62-vuotiaana Kansaneläkelaitoksen pääjohtajaksi ja sain eräältä päättäjältä sitten yhteydenoton, jossa hän sanoi, että kyllähän sinä olet siihen tehtävään aivan liian vanha. Että kyllä tämä niin kuin este tietysti osallisuudelle on ja sille, että ihmisellä on niin kuin iästä huolimatta niin mahdollista, jos laki ei sitä estä, niin hakeutua erilaisiin työpaikkoihin. Ja nimenomaan ehkä tässä autismissa se tulee vähän eri näkökulmasta kuin ikää, mutta joka tapauksessa este. Ehkä nämä tässä oman elämän kokemuksena niin esimerkkeinä. Nämä on hyvä kuulla ja jakaa ja samalla lailla sosiaalineuvos Markku Niemelä, olet autismisäätiön hallituksessa mukana ja monenlaisissa vammaispalveluja ja yhteiskunnan sosiaalipalveluja tukevissa muodoissa ollut koko ikäsi ja olet varmasti kohdannut myös erilaisia piiloesteitä tälle työllisyydelle, osallisuudelle. Mitä niistä haluaisit nostaa esille? Mitkä on ollut kaikista karkeimpia? No ehkä meillä jollakin tavalla on liiankin valmiita vastauksia siihen, että miten asiat ovat ja miten niiden kuuluu mennä, jolloin helposti tullaan sokeiksi kullekin ihmiselle ja kullekin kohdallaan, että mikä kenellekin hyväksi olisi. Että semmoiset, voi sanoa, että ehkä perinteet, vanhat toimintamallit tai sitten uudemmatkin
voisi sanoa, että menetelmät tai joku muut ohjaa enemmän kuin se todellisen ihmisen näkeminen. Siinä on yksi vahva piiloeste. Hyvä. Yhteiskuntasuhdejohtaja Autismisäätiöstä Vesa Korhonen, olet paljon myös väitelleenä tutkinut tätä autismin kirjon, neurokirjon osa-aluetta ja näitä ilmenemismuotoja, mutta miten omassa elämässä oletko kokenut piiloesteitä osallisuudelle ja työllisyydelle? No joo, toki aika vähäisissä määrissä, mutta tuli mieleen sellainen, että tämmöinen, mikä ei ole ratkaistu itse asiassa suurimmalta osalta. Eli mulla on tämmöinen autoimmuunisairaus kuin keliakia. Eli en voi syödä gluteenia. Ja tämähän on nykyisin aika monissa kaupoissa, sulla löytyy gluteenittomat ruokavaliot ja niin edespäin. Ja ravintoloissa aika useissa paikoissa se on niinku huomioitu, että siellä on olemassa oma lista sille. Mutta edelleen toki löytyy sellaisia tietyissä tuotteissa tai tietyissä ravintolassa ei vielä ole sitä. Eli lounasravintolaan kun menee, niin sit siellä ei välttämättä olekaan sitä. Ja sehän tarkoittaa, että se ei vaikuta pelkästään minuun, vaan se vaikuttaa siihen, jos on työporukalla, niin se vaikuttaa sen koko työporukkaan tai se vaikuttaa sen koko ystäväporukkaan. Eli silloin vaihdetaan ravintolaa, koska ei voida mennä sinne. Toisaalta taas sitten mä valitsin myös kaupan sen mukaan, että mulla välillä tulee semmoinen salmiakin himo. Ja sitten löytyy vain yksi semmoinen salmiakkilaatu, mistä löytyy gluteeniton semmoinen pakka, ja siinä lukee iso gluteeniton. Niin sitten mä valitsen aina sen mukaan, että jos mulla sattuu tulemaan kauppareissulle se salmiakinhimo, niin sitten mä valitsen yleensä sen kaupan sitten aina, että missä mä käyn, niin sen gluteenittomuuden perusteella. Niin tällainen, että on tavallaan ratkaistu, mutta meillä on tietenkin mennään pieni askeli aina eteenpäin, että saadaan sitten kaikki kaupat ja kaikki ravintolat tällaisen niin kuin huomioimaan sitten tämmöiset erityisruokavaliot myöskin. Hyvä. Ja siitä on hyvä siirtyä hetapukki sinuun, joka siis toimit European Council of Autistic Peoplein puheenjohtajana. Minkälaisia piiloesteitä työllisyydelle, osallisuudelle ja yhteiskunnassa kokonaisvaltaisena ihmisenä olemiselle olet omassa elämässäsi kohdannut? Omassa elämässä moneen otteeseen suunnatonta vastahakoisuutta tarvearvioinnin tekemiseen, niin kuin diagnoosiprosessin tekemiseen, palvelujen ja mukautusten myöntämiseen. Olen törmännyt asiantuntijalääkäreiden lausuntoihin, joissa on hyvin jyrkästi niin kun, ja perustetta yritetty vetää raja, että minkä tyyppisiin töihin autismikirjon henkilö on sopiva. Kuten? Minkälaisia esimerkkejä he ovat antaneet? Mun kohdalla esimerkiksi henkilökohtainen avustaja. Siinä vaiheessa, kun mä olin tehnyt pari vuotta henkilökohtaisen avustajan töitä, niin joku kirjoitti asiantuntijana, että ei sovi tällaiselle alalle. No, olisi kysynyt mun asiakkailta, ne oli ihan tyytyväisiä. Ja no, muidenkin kohdalla sama, niin kun katsotaan, että esimerkiksi niin kun sosiaali- ja terveysalalle ei voisi olla sopiva. Ei ole mitään perustetta. Me ollaan kaikki yksilöitä näissä asioissa. Eli onko niin, että ikään kuin oikeat esteet verhotaan vähän niin kuin piiloesteiksi, että ne ei olisi näkyvissä. Onko sulla sellainen kokemus aiheesta? En mä tiedä. Kaikki nämä asiat on mulle tullut näkyviksi vasta siinä vaiheessa, kun mä oon niihin törmännyt. Joo. Et en mä kuvitellut, että niitä olisi olemassa ennen kuin mä oon yrittänyt mennä läpi siitä jostain palvelusta. Ja yksi on Kelan vammaistuen hakeminen. Olipa monimutkainen prosessi. Niin kun mulla ilmeisestikin olisi pitänyt olla, jos ollut hyvät perusteet olla se jo parikymmentä vuotta, kun mä lopulta älysin sitä lähteä hakemaan, niin lääkäri lukee Kelan lomaketta ja siinä olevia esimerkkejä, ikään kuin olisi suositus siitä, että tällä tavalla vammaisille ihmisille se voidaan myöntää. Ja nyt kun ei sulla ole tota eikä tota, joka siellä on lueteltu, niin ei sulle varmaan tämä kuulu. Otan osaa. Sitten joutuu ikään kuin puhumaan sen lääkärin ympäri siitä, että kyllä se nyt kuuluu, ja ei ne ole mikään ohjeistus siellä lomakkeessa, ne on vain esimerkkejä. Ja tämän tyyppisiä, ja niitä on paljon. Ne on jatkuvia, ei vaan mun elämässä, vaan mun lähipiirissä, jossa on paljon autismikirjoja, niin näitä ihan samoja jatkuvasti. Eli otit jo kantaa tuossa, otan osaa, sanoit, miltä tämä keskustelu kuulostaa, mitä Heta nostaa näin, esiin? Ollessani Kelassa korostin paljon sitä asiakaslähtöistä palvelua. Sehän on aivan mahdoton muutos tehdä nopeasti, niin kuin täällä todettiin, mutta siitähän se palvelu tulisi lähteä se byrokratia sijaan. Että ei nyt mennä sen enempää sosiaaliturvauudistukseen, mutta toivon todellakin, että se uudistus tuottaa sellaisia lähestymistapoja meidän isoille instituutioille, jotka huolehtii ihmisten perusturvasta, joko palvelusta tai taloudellisesta tuesta, että siitä ei tule este asiakkaalle. Ja kyllähän tämä on, niin kuin mitä Heta sanoit, niin ihan varmasti totista totta monen kohdalla. Ja Elli Aaltonen, Kelan entinen pääjohtaja, nyt siis Tampereella työelämäprofessorina. Mä haluaisin Markulta kysyä. Markku, olet sosiaalineuvos, mutta olet johtanut myös suuria
Suomen suurimpia palveluorganisaatioita, kuten Etevaa ja Rinnekotisäätiötä, niin miten sitä palveluiden organisointi, onko siellä itse asiassa sitten se rakenne, kuten totesit, vähän liian valmis, vai pystyykö palveluntuottajat isotkaan vaikuttamaan siihen, vai onko se päätöksenteko kaukana siitä arjesta, vai miten tämä kuvio menee? No kyllä siellä varmasti tällaisia niin kuin valmiita polkuja, joita on kuljettu ja tallattu vuosikymmeniä, niin on kaikissa organisaatioissa, jotka sitoo tavattoman paljon sitä toimintaa. Ja se herkkyys kohdata sitten se, että mitä kukin kohdallaan tarvitsee, niin se on haaste ilman muuta, että ehkä meillä olisi paljon oppimistakin tässä, että saisimme nämä eri organisaatiot toimimaan siihen malliin, että me opitaan kuulemaan, mitä se kukin ihminen kohdallaan tarvitsee. Ei sen enempää. Yksilöllisiä kohtaamisia, ratkaisuja, juuri nähdä näin. Ihminen kokonaisuutena. Ja se olisi varmaan sitten juuri polku pois näistä piiloesteistä, juuri sillä tavalla, että kohdataan yksilöinä. Joo, juurikin todella näin. Tulla niin kuin tietoiseksi siitä, että kuinka paljon meitä ohjaakaan ne semmoiset niin sanotut polkuriippuvuudet, että niistä kannattaisi oppia irti. Puhutaan ehkä jopa liikaa palvelupoluista, pitäisi mennä enemmän sen yksilöllisen tarpeen mukaan, todella niin kuin tuli esille. Ja se taas vaatii osaamista, koulutusta, resursseja. Juuri näin, kyllä. Ja kun se palvelu toimii hyvin, niin silloin päästään myös osalliseksi. Eli ollaan sitten osallisia yhteiskunnasta. Jokainen meistä haluaa olla osallinen, totta kai. Ja seuraava teema meillä onkin tässä osallisuus. Että millä tavalla voimme olla osallisia, miten voimme yhteiskuntana, yksilöinä edistää osallisuutta. No mitä se osallisuus sitten tarkoittaa? Heta, mitä osallisuus tarkoittaa sinulle tai sun näkökulmasta? Vaikea vastata tuohon kysymykseen. Niin kuin jotenkin osallisuus ei ole sellainen käsite, joka olisi kauhean paljon niissä keskusteluissa, mitä mä yleensä käyn ja niissä piireissä, missä mä liikun. Et me puhutaan enemmän ihan ihmisoikeuksista ja niin kuin jossain määrin voimaantumisesta ja niin poispäin. Mä oletan, että osallisuus on sitä, kun ne palvelut pelaa ja meillä on suurin piirtein sama oikeus kuin muillakin opiskella ja tehdä töitä ja voida suhteellisen hyvin. Ja meidän esimerkiksi ei tarvitsisi niin kuin todistaa oikeuttamme palveluihin sillä, että me ajetaan itsemme mielenterveyskriisiin. Voisi elää vähän rennommin, se varmaan olisi osallisuutta. Ja Heta Pukki tässä European Council of Autistic People -puheenjohtaja tuo myös eurooppalaista näkemystä ja vahvaa asiantuntijuutta. Elli Aaltonen, työelämäprofessori, mitä osallisuus tarkoittaa, mitä asiat tulee mieleen? Mä oon aika lailla Hetan kanssa samaa mieltä, että se on oikeus. Osallisuus on oikeus ensinnäkin. Ja se on enemmän kuin osattomuus. Se on terminä vähän hankala ja sitä täytyisi enemmän konkretisoida, mutta musta oli upea toi oikeusnäkökulma. Oikeus omana itsenään vaikuttaa asioihin, sanoa oma mielipiteensä, olla osa yhteiskuntaa. Mä tunnen nyt paljon ikääntyneitä ihmisiä, joiden kanssa on keskustellut tästä osallisuudesta ihan tutkimuksellisesti. Ja sehän on hyvin varioituu sen ihmisen omista tarpeista käsin. Se on tasa-arvoista osallistumista. Se voi olla, että joku osallistuu hirveästi, mutta ei ole kauhean osallinen kuitenkaan, käy eri paikoissa. Joku voi olla osallinen pelkästään vaikka seuraamalla yhteiskunnan kehitystä, sanomalehdistä, radiosta, TV:stä. Moni ikäihminen sanoo, että mä oon osallinen tähän yhteiskuntaan, kun mä tiedän, mitä tässä tapahtuu. Joillekuille muille se voi todella olla sitä, että saa olla osallisena ne omine tarpeineen nyt vaikka työelämässä. Tämä on hirveän iso kysymys nyt, kun meillä on nämä työllistämisen kuntakokeilut, että me ei hairahduta siihen, että kaikki osallistetaan samalla lailla. Eli lähdetään niin kuin tähän osallisuuteen sieltä yksilöstä käsin. Minusta toi oikeus, mä edelleen sanoin, että se on hyvä lähtökohta lähteä purkamaan sitä osallisuuskäsitettä. Ja tässä vaiheessa Timo voisi kanssa sanoa, että eikö se osallisuus lähde sieltä jo hyvin varhaisesta vaiheesta, että on itse saanut oman järjestötyöni puitteissa olla kutsunnoissa mukana ja siellä hyvin nuorien miehien autismin kirjon omaavien, niin heidän polku tyssää hyvin usein siihen, että heillä on autismin kirjo tai Asperger tai muuta.
ja sekään ei varmasti ole niin kuin koko yhteiskunnan kannalta pitkällä aikavälillä hyvä asia, koska silloin jää niin kuin paljon siitä yhteisöllisyydestä ja kokemuksesta saapumatta sille ihmiselle ja tunne siitä, että ei ole kykenevä, osaava, pätevä ja se voi vaikuttaa sitten myös ensimmäisen työpaikan saamiseen. Ja sillä tavalla toivoisin, että kaikki meidän instituutiot myös lähtisivät siihen mukaan, että tunnistaisi tätä erilaisuutta ja lähtisi niin kuin osaamisen kautta sitten antamaan niitä mahdollisuuksia, että ei olisi aina resurssikysymys. Miten tutkimusten valossa, Vesa Korhonen, tämä osallisuus näyttäytyy? No mä itse kuuntelin tuossa Suomi-areenaa maanantaina ja siellä Turun yliopiston henkilökunta tätä pui tätä asiaa. Ja kyllähän se menee aika abstraktille tasolle ja sielläkin päädyttiin siihen, että kyllä se on niin moninainen asia. Että aika usein se, sillä viitataan niin kuin hallitusohjelmassakin niin, eriarvoisuuteen. Mutta tavallaan se, että siinä ehkä kadotetaan se yksilö, niin kuin tässä monissa puheenvuoroissa tänäänkin on tullut Heta ja Markun puheenvuorossa, että se yksilö ehkä unohdetaan, koska sitä ajatellaan, että se osallisuus on kaikille samanlaista. Et sehän on varmaan sitä yksilöstä lähtee se, että minkälainen se osallisuus on. Ja tästä oli hyvä esimerkki, olisiko ollut 2014 vuonna, oli tämmöiset vanhemmat teki tämmöisen ulostulon, heidän oma lapsi oli kuollut tämmöisen lihassairauden jälkeen noin 25 vuoden iässä, ja he olivat ajatelleet, että hän on täysin eristäytynyt koko maailmasta, hän pelaa vain tietokonepelejä omassa siellä kellarihuoneessaan, mutta sitten selvisikin jälkikäteen hautajaisissa, että sieltä tuli ympäri Eurooppaa, tuli ihmisiä hänen hautajaisiin, ketkä oli ollut hänen niitä siellä peliyhteisössä, että he oli kokenut, että hän oli ollut semmoinen tukipilari siellä, joka oli antanut sosiaalista tukea ja muutenkin tsempannut niitä muita ihmisiä, niin ympäri Eurooppaa sitten ihmiset saapuu hänen hautajaisiin, eli hän oli merkityksellinen, hän oli saanut päättää omista asioista, mutta taas nämä vanhemmat koki, että he ei tajunnut sitä ollenkaan, että siellä on sellainen yhteisö olemassa, ja kukaan muukaan ei ollut tavannut, ketkä oli ollut avustamassa häntä, ja he oli halunnut, että hän menisi tiettyä aikaa nukkumaan, koska on normaalia mennä 11 aikaa viimeistään nukkumaan, eikä valvoa öisin. En tietenkään sano, että se on aina ratkaisu, että pistetään ihmiset pelaamaan, että sillä se osallisuus paranee, vaan päinvastoin, niin että pitää löytää just se yksilöllinen, että mikä kenellekin on sitä, ja missäkin tilanteessa. Ja tähän Heta voisi kysyä, että mitä sitten pitäisi muuttua yhteiskunnassa, jotta tämä osallisuus vahvistuisi autismin kirjon ja erilaisten ihmisten osalta? Mitä pitäisi tehdä ja kenen? Meidän kohdalla niin kuin se meidän asemastatus nimenomaan pitäisi määritellä selkeästi, minkä lakien perusteella niin kuin pitää löytyä tuet ja palvelut ja kohtuulliset mukautukset. Se osaksi. Niin kuin, Eli te olette vähän niin kuin väliinputoajia. Joo. Diagnostiikan ja tunnistamisen ja sen osallisuuden niin monessa asiassa, joo. Ja mä sanoisin, että niin kuin autismitutkimusta on ihan määrättömän paljon. Meillä on tietoa ihan valtaisesti ja se, mitä mä oon sanonut jo monta vuotta, että tieto pitää laittaa tekemään jotain. Tämä ehkä kuulostaa negatiiviselta, mutta jopa vähän stoppia niin kuin sille lisätiedon tuottamiselle ennen kuin saadaan se tekemään jotain käytännössä. Eli tietoa on nyt olemassa paljon, mutta se on väärässä paikassa. Sitä ei ole jalostettu arkeen riittävästi. Siitä ei vaan saada vietyä käytäntöön ihan sinne lopulliselle niin kuin käyttäjän tasolle asti. Jostain syystä se aina jää niin kuin jonne leijumaan abstraktina. Elli, mitä pitäisi tehdä toisin? Mikä on se muutos, jota nyt tässä halutaan ajaa? No sehän on siis upea, että meillä on tietoa, me ollaan tutkitun tiedon vuodessa ja meillä on tietoa, mutta se on aivan totta, että meillä muun muassa jo päätöksentekotasolla se tieto yleistyy. Mä en jotenkin ole voinut ajatella, että autismi olisi sama kuin vamma. Meillä on jäänyt tämmöinen vamman yleistaso tuonne päätöksenteon keskusteluun, että asia kun asia, neurologinen poikkeama, miksi sinä sanotkin, että se on niin kuin joku yleinen vamma, joka estää työllistymisen ja estää kuntoutumisen ja tekee niin kuin ihmisen tarpeelliseksi hakeutua muun muassa työkyvyttömyyseläkkeelle. Mustahan autistiset ihmiset on mitä parhaiten työllistettäviä, kokonaisnäkemyksen omaavia. Nyt mä jälleen yleistän myös autisteja, niin kuin sanoit, että kirjo on valtaisa. Mutta kaikessa tarkkaavaisuudessa ja peranttisuudessa ja vastuuntunnossa, mitä parempia työntekijöitä me voitaisiin hakea. Tämäkin oli yleistys. Mutta mä haluan jatkaa siitä, että mä katsoin ihan mielenkiinnolla sanaa vamma, vammaisuus, puolueiden kunnallisvaaliehdokas näistä ohjelmista. Ja se oli kyllä aika karua luettavaa. Minusta tuntui, että mä menin monta kymmentä vuotta taaksepäin johonkin vammaisten vuoden niin kuin teema, jolla ajateltiin, että vammaiset osallistuu. Ihan oikein Heta sanot, että autistitkin tarvitsevat palveluja ja vammaiset palveluja. Mun mielestä siellä kunnallisvaaliohjelmassa näkyy jotenkin sellainen
holhoava, huoltava palveluasenne, mutta ei osallisuuden ja yksilön ja työllistymisen. Yhdessä puolueohjelmassa luki työllistyminen. Yhdessä jopa vammaiset ja vanhukset oli laitettu samaan. Et ihan niin kuin me oltaisiin jossain niin kuin historian käsityksessä. Me ollaan aivan modernissa maailmassa, jossa vammaisuus on, olkoon sitten se sana, erilainen este, joka ylitetään ja se työ sovitetaan siihen esteeseen. Vähän niin kuin siinä mielessä me tarvittaisiin sitä tutkittua tietoa, ei vain sinne tekemisen tasolle, vaan myös sinne päätöksenteon tasolle, ehdottomasti sinne. Vahvaa puhetta kyllä, kiitos. Se sai mut niin surulliseksi. Niin. Mutta tässä annetaan Vesalle vielä, Vesa Korhonen, joka on tutkimuksen äärellä jatkuvasti ja tuo sitä muun muassa meidän autismisäätiöön. Millä tavalla sitä tutkittua tietoa saisi päättäjien käyttöön paremmin? No siinä on just niin kuin Heta sanoi ja niin kuin tulee, sitä tutkimusta on todella paljon, että sitä ei kerkiä kukaan yksittäinen ihminen lukemaan. Eli se on aikamoinen suo käydä sitä, että mitä mekin tehdään paljon, niin kuin, että yritetään löytää se tutkimus, jolla olisi jotain niin kuin käytännön relevanssia ja tavallaan, että miten se voidaan sitten tuoda sinne käytäntöön. Eli siinä on tavallaan se ongelma on siinä, että me tutkitaan tosi paljon ja samaan aikaan, kun puhutaan noista palvelupoluista, niin monesti tavallaan, että okei, siinäkin sitä tutkittua tietoa voisi käyttää, mutta tällä hetkellä meidän palvelupolut on hyvin moninaiset. Eli varmaankaan niin kuin yksittäinen ihminen ei tiedä, että mikä se palvelupolku voisi olla, niin kuin tuli tästä Kelan tapauksesta, minkä Heta toi esille, niin tuli se, että ei välttämättä tiedä edes, miten se palvelupolku menee. Että se on tavallaan moninainen ja sitten se vähän riippuu, että kenet ihmiset tapaat silloin ensimmäisellä tapaamisella, että ymmärretäänkö hän ohjata oikeaan suuntaan. Eli tässä olisi varmaan myös palvelupolkujen, jos niistä halutaan nyt puhua, ja sitten sen tutkimuksen käytäntöön vieminen, että nämä kaksi kummatkin näistä kahdesta asiasta, niin olisi varmaan semmoisia tärkeitä, mitä pitäisi viedä eteenpäin, että me pystytään toimimaan tehokkaammin tai tehokkaammin, ehkä inhimillisemmin olisi ehkä parempi sana. Mitäs Markku Niemelä on toiminut muun muassa ministeriön selvityshenkilönä ja hyvin paljon pohtinut muun muassa osallisuutta ja laitoshoidon purkua ja ties mitä kaikkea pitkällä urallasi tällä alalla. Mitä tämä keskustelu sinulla herättää päällimmäisenä mieleen? No ihan semmoinen hirveän yksinkertainen asia on niin kuin jäänyt aika paljon unohduksiin, joka on se, että jokainen ihminen tulisi omassa asiassaan osalliseksi ja kuulluksi. Meillä esimerkiksi tehdään näitä erilaisia palvelusuunnitelmia, kuntoutussuunnitelmia ja muita, joista osa tehdään niin, että asianomainen ihminen ei edes tiedä, että hänellä on sellaista, vaikka se koskee hänen omaa elämäänsä, sitä ainutkertaista. Ja tästä on ihan tutkimusnäyttöä, esimerkiksi Kela on sitä tutkinut jossakin vaiheessa, että näin on, että niitä tehdään ihmisten niin kuin ulkopuolella niitä asioita. Ja silloin esimerkiksi tämä tutkimusosatiedon käyttö, niin sehän ajankohtaistuu oikeastaan vasta sitten, kun ollaan todellisen ihmisen kanssa tekemissä. Että meidän on niin kuin vaikea niin kuin ajatella, että me tehdään niin kuin hypoteettisille ihmisille, oletetuille ihmisille vain päätöksiä, eikä tehdä niin kuin niiden, keitä ne koskee. Yksi semmoinen konkreettinen asia voisi olla, että ainakin kielteisissä päätöksissä niin päätöksentekijän pitäisi kohdata tämä ihminen ihan kasvotusten. Vähintäänkin niissä. Miksi on sitten niin vaikeaa, että tätä muutosta ei ole saatu toteutettua? Eli mistä se johtuu? Onko se pelkästään päättäjien vai viranomaisten vai sen meidän niin kuin työelämän järjestelmän syy? Vai mistä johtuu, että me sitten olemme ikään kuin niissä samoissa toimintatavoissa ja asenteissa, jotka on vuosikymmeniä olleet? No kyllä, varmasti on yksi tekijä on se, että me ollaan niin kovasti pyritty ainakin viime vuosikymmenä tehostamaan tätä toimintaa, jolloin on niin kuin itse asiassa tekemisen perustarkoitus on unohtunut. Ja rituaaleista ja niiden niin kuin tehokkuudesta on tullut pääasia. Aika kovaa kritiikkiä, Markku. On. Ja mä olen entistä vakuuttuneemmaksi tullut tästä, mitä enemmän tätä on seurannut, että me ollaan hukattu monessa asiassa niin kuin se fokus, se, että minkä takia tätä tehdään. Mitäs Elli Aaltonen, siellä nostit kättä ylös tähän Markun kritiikkiin. Mä otan vielä tähän Markun tähän tutkimukseen, ja missä todettiin, että tutkimusta on paljon, mutta tietysti me voitaisiin myös kyseenalaistaa, onko tutkimus osallistavaa.
Eli onko meillä tutkimuksen jo lähtökohtana se, että ihminen itse on mukana siinä tutkittavassa teemassa? Me osataan tehdä ulkokohtaista tutkimusta ja mitata ja määrittää ja näin, mutta että esimerkiksi niin kuin autistien mukanaolo työllisyyden tutkimuksessa tai nyt kun on kunnalliset työllisyyspalvelukokeilut alkamassa, niin mä ymmärrän hyvin sen, että nuoret on nyt niin kuin etulinjalla, mutta sinne tarvittaisiin juuri sitä työllistämisen mallia, joka on kullekin sopivia. Sehän ei onnistu muutoin kuin, että ihminen on itse mukana siinä. Sitten vielä tähän sun argumentaation tästä, että me on hukattu, mitä me tehdään, niin jos sitä vielä jatkan, niin sosiaali- ja terveydenhuollon uudistus, jota nyt kaikki niin kuin ollaan toimeenpanemassa, kun laki on tullut, sehän on jo toimeenpantavaa tavaraa, niin paljon puhutaan sosiaali- ja terveydenhuollon integraatiosta, sosiaali- ja terveydenhuollon yhteistyöstä, ja on todella tarpeellista nähdä, että se yhteistyö ulottuu asiakkaan tasolle. Et me tehdään se palvelusuunnitelma, jossa on molemmat mukana, mutta siinä pitää olla myöskin koulutus mukana, kuntoutus mukana, työllisyyspalvelut mukana. Me tarvitaan sitä verkostoa myöskin sieltä kehän niin sanotusta ulkopuolelta, eli hyvinvointialueen organisaation ulkopuolelta. Et muuten nämä jää vähän tällaiseksi yleissanoiksi, että tehdään yhteistyötä, ja ne jää sinne rakenteidensa vangiksi. Et me ihmiset itse ollaan niin kuin räjäyttämässä niitä rakenteita, että mennään niin kuin ottamaan meidät itse kukin mukaan ja tyrkyttäydytään sinne. Siinä on autismisäätiölläkin oma työnsä, että te olette kyllä hirveän hyvin pitänyt mun mielestä esillä muun muassa somessa tätä, mitä on autismi, mitä on autistinen. Meillä on ollut paljon, eilen illalla tuli jälleen kerran Greta Thunbergista ohjelmaa. Mä ajattelin, että mikä ihmeen vamma, että vähän siitä syntyi tämä, että ihminen on, niin kuin katsoo isoja asioita ja kauas tulevaisuuteen, niin mä ajattelin, että se on niin kuin joku vamma. Mutta ei mennä enää siihen keskusteluun, vaan ehkä juuri tähän Markun mainitsevaan, niin miten me muutetaan se meidän palvelu niin, että se on lähtökohtaisesti ihminen. Mitäs Heta Pukki itse autismikirjolla olevana henkilönä, miltä tämä esimerkiksi Markun ja Ellin argumentointi kuulostaa? Tähän vamma-käsitteeseen palaisin kuitenkin vähän vielä. Että ei näytä vammalta, jos me ollaan suhteellisen toimintakykyisen olosena toimimassa jossain. Me ei näytetä siltä, miltä ihmiset odottaa vammaisen olevan, ja sitten ihmiset pyrkii ikään kuin sen poistamaan, että no ethän sä ole. Niin kun, et kaikki menee hienosti siitä töihin, vaan ikävä kyllä sillä syntyy katastrofi. Ja mä menen hyvin paljon niin kun, sanotaanko YK:n ja vammaisuuden yhteiskunnallisen mallin mukaan. Meillä on toimintarajoitteita. Yhteiskunta vammauttaa. Se on se ilmiö, joka syntyy vuorovaikutuksessa meidän toimintarajoitteiden ja käytäntöjen ja asenteiden välillä. Ja se voi olla täysin tuhoisa, niin kuin vaikka ihminen näyttäisi hyvin toimintakykyiseltä joissain tilanteissa. Ja joskus se meidän toimintarajoite voisi palautua sille tasolle, että se vastaisi jotain likinäköisyyttä tai vasenkätisyyttä, jos ne yhteiskunnan rakenteet korjattaisi ihan pikkusen. Ja joskus taas ei. Meillä on paljon autismikirjon ihmisiä, jotka kuuluisi työkyvyttömyyseläkkeelle, ja heitä pitäisi lakata kiusaamasta niin, sillä, että heitä yritetään työntää sinne työelämään. Sekin todellisuus pitäisi hyväksyä. Ja nyt Elli, ota vaan kiinni. Siinäpä se onkin nyt tämä ilkeä ongelma meillä ratkaista, että mä mieluusti puhuisin niin kuin sillä, että ihminen, jolla ei ole vamman kilpeä, mutta sä sanoit aivan oikeasti sen, että jos siitä ei ole, niin yhteiskunta mielellään sen asettaa. Tai sitten mä niin kuin puhun intomielisesti siitä, että ei lähdetä niin kuin luomaan sitä palveluhuolto-holhouskonseptia ihmiselle, vaan niin kuin se, mitä mahdollisuuksia hänellä on osallistua. Mutta kaikilla ei ole sekään, että kyllä Heta ihan oikein sanoi, että ei lähdetä niin kuin janan toisesta päästä toiseen päähän. Ja ei siinä ole mitään muuta ratkaisua kuin se yksilöllisyys. Mutta kyllä meillä vähän enemmän on kuitenkin semmoista tapaa, että me lähdetään niin kuin palvelujen kautta huolehtimaan ihmisen elämästä, eikä sen osallisuuden kautta ja tarpeiden kautta. Et kyllä mun mielestä on äärimmäisen iso luku, nyt mä menen koko tähän niin kuin osatyökykyisyyden määritelmä. Et mä aina hätkähdän, että 600,000 ihmistä on Suomessa, jotka on niin kuin osatyökykyisiä. Et mikä ihmeen potentiaali me jätetään käyttämättä aikana, jolloin me haetaan työllisyysasteeseen kasvua? Hei. Et kyllä siellä varmasti on silloin niitäkin mahdollisuuksia, joissa autistisen ihmisen niin kuin työmahdollisuudet on jäänyt
huomioimatta ihan kokonaan. En tiedä, mikä on autistien työllistymisaste. Juuri näin. Päästään tähän työllisyyskysymykseen pureutumaan vähän enemmänkin, mutta vielä ollaan tässä osallisuuskeskustelussa. Markku, miltä kuulosti tämä, että yhteiskunta vammauttaa, ja niin kuin Heta sanoi, että kuitenkin toistaiseksi ei ole parempaa määritelmää kuin myös nämä Euroopan laajuisesti vammaismääritelmät, ja niiden niin kuin kautta on mahdollisuus edes saada niitä oikeuteen kuuluvia palveluja, joita tarvitaan. Mitä tässä on tapahtumassa ikään kuin nyt meidän yhteiskunnallisen asenneilmapiirin keskellä? No joo, Hettahan kiinnitti erityisesti huomiota tähän vuorovaikutteisuuteen tässä, että se tapahtuu vuorovaikutuksessa tämä vammautuminen suhteessa henkilön vammaan ja suhteessa yhteiskunnan prosesseihin ja toimintoihin, rakenteisiin. Ja se, mitä meillä on oikeastaan tapahtumassa, on, että meillä on yhtä aikaa hirmuisen paljon uusia mahdollisuuksia, mitä me voisimme ottaa käyttöön, mitä me voisimme todeksi tehdä. Meillä on yhtä aikaa, niin kuin, no, jos käytetään kulunutta lain ilmausta, niin tuollainen luolamiehen ajattelutapa, jossa me pistämme halki poikki ja pinoon niin kuin samalla tavalla kaikki. Semmoinen sivistyminen tässä olisi kovasti aiheellista, että oppisimme ymmärtämään tämän vuorovaikutuksen, että jos me yhtäältä huudamme, ollaan ahtaita asenteissamme, niin silloinhan se vuorovaikutus synnyttää sitä vammautumista lisää. Sen sijaan, kun vapauttaisimme voimavaroja. Eli meidän pitäisi näistä ahtaista asenteista pyrkiä nyt sitten niin kuin myös itse sivistymään ja avaamaan niin kuin ymmärrystä tästä erilaisuudesta ja nähdä se osana sitä yhteiskunnallista kontekstia, missä me erilaiset ihmiset toimimme. Timo, miten vetäisit yhteen tätä osallisuuskeskustelua? Tässä on monenlaisia näkökulmia ja ollaan jo vähän lähellä sitä työllisyyttä, joka on meidän seuraava teema. Kyllä, juuri näin. Jos ajatellaan autismisäätiötä palveluntuottajana, me aika paljon keskitytään juuri siihen, että asiakas on aidosti siellä keskiössä. Asiakas itse päättää, mitä hän haluaa tehdä, että me emme pakko osallista, vaan me yritämme luoda puitteet siten, että ihmiset pääsee itse osallistumaan, olemaan osallisia. Oman näköistä elämää, omanlaista samanlaista arkea on meidän slogani jopa, ja sitä tuomme ihan päivittäin kyllä esille meidän palveluissa. Mutta tästä tosiaan päästään tähän työllisyyteen, koska tämä on hyvin iso asia, kun ihminen on osallinen, hän on työllistynyt, Hetakin on monen kertaa tuossa viitannut työllisyyteen, työllistymiseen, onko pakko olla töissä vai eikö ja niin edelleen, ketkä kaikki on työelämässä mukana. Vesa Korhonen, meidän yhteiskuntaisuuden johtaja, filosofian tohtori, olet tutkinut myös tätä asiaa vähän ja kaivannut jopa vähän tutkimustietoa esille työllisyyteen liittyvistä asioista, tilastotietoa siitä, mitä on autismien työllisyys. Meillä taitaa olla yksi graafi tässä esitettäväksi. Saadaan varmaan tuohon ruudulle sitä. Avaatko vähän, Vesa, mistä on kysymys? Joo, no en voi sanoa tutkineeni, mutta siis tässä on tutkimustietoa tuolta Briteistä, missä näkyy, on kerätty erityisryhmistä tämmöisiä työllisyysprosentteja. Ja tuossa me katsotaan, niin näkyy noin kaikki vammaisryhmät yhdessä, noin 50% työllistyneitä. Ja sitten tässä on ensimmäistä kertaa näkyy autisminkirjon prosentit, että mikä on heidän työllisyysprosentti. Ja sitten me ollaan tuolla 20%. Eli puhutaan aika pienestä määrästä ihmisiä, jotka sitten autisminkirjon henkilöistä sitten työllistyy tuonne markkinoille. Toki tässä, niin kuin puhuttiin aikaisemmin näissä tilastoissa, että näissä on hankaluuksia se, että ne, ketkä ei tarvitse sitä diagnoosia, ne ei hae sitä, ja sen takia he ei ehkä näy näissä tilastoissa. Eli jos on työllistynyt, niin onko syytä hakea diagnoosia välttämättä. Et toki näissä aina hankaluuksia, mutta tässä näkee sitä vähän sitä koko luokkaa, että missä ne työllisyysprosentit menee. Tämä on erittäin järkyttävä luku, voisi ehkä todeta tässä, kun tämän näkee näin painettuna tutkittuna. Elli Aaltonen, työelämäprofessori, miltä näyttää tämän tilaston valossa? No nyt mäkin tiedän sen luvun, että 20, niin joka viides diagnostoitu autistinen henkilö työllistyisi joko osa-aikaisesti tai määräaikaisesti pysyvästi. Se on hurjan matala. Koko toi vammaisyleisluku 50% on matala. Et tekemistä todella riittää. Siis huono luku, erittäin huono luku. Koskiko tämä Suomea, Vesa? Tämä oli siis brittien tilastoja. No, joka tapauksessa. Joo.
länsimaasta kuitenkin kysymys ja maasta, missä palvelutaso on aika korkealla. Tietysti meillä on erilaisia työllistämisen mekanismeja vähän maasta toiseen riippuen, mutta huolimatta siitä olisi mielenkiintoista tietää, paljon se varioituu esimerkiksi EU:n sisällä. Hetapukki, toimit siis European Council of Autistic People -puheenjohtajana. Miksi tämä autistien työllistyminen on niin vaikeaa? Ja onko se sun näkökulmasta niin vaikeaa? Puhuuko tämä brittitilasto, tämä tutkimus nyt samaa kieltä kuin sinä? Se on vaikeaa ja siitä on puhuttu ja on aktiivisesti seurattu tutkimusta jo hyvin pitkään. Sekä Suomessa, meillä niin kuin yhdistystasolla, että kansainvälisesti. Se on sellainen ihan taattu, toistuva puheenaihe meille jatkuvasti. Ja nämä luvuthan ei ole mitenkään uusia, tämä ei ole mikään yllätys, vaan tätä tutkimusta on tehty ja seurantaa ennen kaikkea Briteissä ja Alankomaissa. Heillä on hyvinkin yksityiskohtaista tietoa siitä. Alankomaissa vielä katsottu, että niistä, jotka on työllistynyt, niin kuin suuri osa saa niin kuin jotenkuten siedettävän palkan, jolla he myöskin elää, että onko se heidän ensisijainen tulonlähde sitten se työ kuitenkaan. Ja me tehtiin oma pieni kartoitus sit Suomen autismikirjon yhdistyksen kuvioissa 2017 lopulla, 2018 alussa, koska meitä harmitti, että tällainen tieto puuttuu Suomesta. Ja verrattiin sitten, mun oletuksena silloin oli, että meillä on koulutettuja tiedostavia autismikirjolaisia, jotka on liittynyt yhdistykseen. Me saadaan vähän paremmat luvut. Me saatiin ihan samat. Kun nämä brittien ja alankomaalaisten isot kartoitukset. Sekin näkyy vielä, että tavallaan koulutus ei auta. Niin kuin tiedostaminen ja tieto ei auta. Mikä auttaisi sitten heitä? Mikä olisi se suunta tai ne ratkaisut ja ne asiat, joissa tässä työllisyyden vahvistamisessa osatyökykyisten, niin kuin Elli sanoi, niitä on 600 000 Suomessa, niin osallisuuteen päästäisiin. Eli mikä murtaisi tämän lasikaton työllisyyden osalta? Autismikirjon kohdalla niin kun me koottiin jonkun verran ajatuksia ja suosituksia. Niin kun arviointi, se työkyvyn arviointi on ihan olennainen. Niin sen pohjalta sit kuitenkin myönnetään kaikki tuet. Mitä tarvittaisiin autismikirjon ihmisten niin kun ottamista mukaan sinne palvelujen suunnitteluun? Ei pelkästään sellaisessa lyhykäisessä kokemusasiantuntijakonsultointiroolissa, joka vähän vilahtaa siellä, vaan pitkäaikaisesti pysyvästi niin kuin tahkoamaan niitä yksityiskohtia sitten, kun niitä ongelmia tulee eteen. Ja tarvittaisiin, no sanoin aikaisemmin, että ei tutkimusta, mutta se mitä tarvittaisiin kyllä olisi tuollainen laajamittainen kartoitus. Ja mieluiten populaatiopohjainen kartoitus, jossa lähettäisiin siitä, että etsittäisiin vielä ne diagnosoimattomat, etsittäisiin ne, jotka on päätynyt masennuksen takia niin kuntoutustuille tai eläkkeille. Niin kuin kartoittaisiin, mitä ne todelliset prosentit on. Niin kuin. Ja sitten se vaatii vain työtä, se vaatii panostamista jatkuviin laadukkaisiin palveluihin ja sen hyväksymistä, että se maksaa ja se teettää työtä. Että ei tehtäisi jatkuvasti vain pienen pieniä tutkimushankkeita, jotka tutkii muutamaa ihmistä tai muutamaa kymmentä pari vuotta paljon, ja ne ei tunnu niin kuin johtavan mihinkään. Eli työkykykartoitus, riittävä kuntoutus, riittävä tieto ja ajanmukainen tutkimustieto, jotta voidaan sitten soveltaa niitä parempia käytäntöjä. Joo, ja autismikirjon ihmiset mukana asiantuntijoina rakentamassa niitä palveluja, ylläpitämässä niitä palveluja. Hyvä. Jos niin kuin autismikirjoja ei pystytä ottamaan niihin rooleihin, niin silloin on jotain perustavalla tavalla pielessä. Silloin ei oikeasti uskota siihen työkykyisyyteen ja osaamiseen. Hyvin paljon samanlainen keskustelu, mitä käydään tällä hetkellä tässä digiloikasta, digiosallisuudesta, digitaidoista, eri ikäisten, eri ryhmien osalta, että tulisi myös kaikki niin kuin digipalveluja käyttävät ottaa jo varhaisessa vaiheessa, eikä vasta sitten loppuvaiheessa tarjota palveluja maksullisena tai ilmaisena. Elli. Heitä kuunnellessa niin tietysti me aina ajattelemme, että no niin, että tarjotaan nyt työtä, että kerran haluatte työtä, niin tarjotaan työtä. Eihän se niin yksinkertaista ole, että kyllähän se lähtee tästä, että me tehdään paljon
siellä ennakkoon, informoidaan, neuvotaan, tehdään työkykyarviointia, kuntoutusta, työneuvontaa, työkokeiluja, että voidaan työllistyä. Ja mä jotenkin siinä työllistymisessä kuitenkin lähtisin siitä, että lähdetään niin kuin hakemaan jotain tavoitetta, joka on osa-aikainen työllistyminen. Eli siellä voi olla taustalla niin paljon niitä tekijöitä, että ei se ihan rymäyttämällä onnistu. Mutta sitten mä kysyisin oikeastaan itseltäni ja muilta myös, että onko meillä tämä kuntoutuksenkin tematiikka vähän niin kuin vanha, kun nyt erityisesti mielenterveyspuolella me on huomattu, että se diagnosointi estää kuntoutuksen. Ja tässä me on todettu, että useasti autismin kohdalla on niin kuin hyvin paljon variaatioita ja kuka sitten lukee mitäkin paperia siellä ohjeellisesti, että tarvittaisiko me enemmän tällaista niin kuin yhteisarviointia työkyvystä ilman, että siinä on lääketieteellinen diagnosointi kyseessä, niin minusta sitäkin kannattaisi edesauttaa. Se kahlitsee meidät, se diagnosointi erityisesti olettaisiin, että myöskin autistien kohdalla, että olet työkykyinen tai et, kun se lähtee siitä lääketieteellisen diagnosoinnin pohjalta. Juuri näin. Ja nyt hyvät ihmiset, meidän on pakko lopetella tätä keskustelua Suomi-areenassa tällä hetkellä. Me kiitetään autismisäätiön puolesta teitä kaikki Markku Niemelä, Vesa Korhonen, Heta Pukki ja Elli Aaltonen ja Timon kanssa toimitusjohtaja autismisäätiöstä, niin tähän päivään toivotaan, että tämä keskustelu autismin kirjosta, osallisuudesta, piiloesteistä ja työllisyyden parantamisesta voisi jatkua. Toivottavasti haette lisätietoja meidän autismisäätiön sivuilta ja hashtagillä autismisäätiö, hashtagillä Suomi-areena voi löytyä sitten tätä Vesa Korhosenkin ympäri maailmaa esiin nostamaa tutkimustietoa. Meihin voi aina olla yhteydessä, jos haluaa myös näistä asioista enemmän keskustella tai saada tukipalveluapua. Ja Heta, kiitos sinulle. Miten vetäisit yhteen tämän koko keskustelun? Mitkä on viimeiset sanat? Nyt tuli vähän haasteellinen kysymys. En tiedä, että sitä yhteenvetoa saada aikaiseksi. Mitä toivot suomalaiselta yhteiskunnalta? Sinne käytännön tasolle pääsemistä. Kaikki ne työntekijät, jotka tekee autismikirjon kanssa käytännön työtä, jotka tekee niitä pieniä päätöksiä, ja heidän esimiehet. Niin kun etsikää tietoa, miettikää asenteitanne. Tästä on hyvä jatkaa. Oikein hyvää kesää teille kaikille ja lämmin kiitos osallisuudesta tähän autismisäätiön keskusteluun.